Beast Into the Heart of Danger 7.21. Ja Joni, hyvää huomenta. Erittäin hyvää huomenta. Äijällä on hoksottimet kohdalla. Kyllä. Nyt oli pakko ottaa. Peukku on ollut vihreän luurin päällä koko aamun ja aika varhaisessa vaiheessa sitten painoit nappulaa. Joo, itse asiassa siinä kävi silleen, että mä meinasin jatkaa tuossa töitä sillä, että en tule enää kuuntelemaan, että ei kai se varmaan se jää tulee. Mä katsoin, että jos mä kumminkin tuun vielä kurkkailla seuraavan biisin. Hei, asshole! Minkä takia sä olit hylkäämässä Radio Rockin kuuntelun listaltasi? No, yritän nyt olla saamatta potkuja tässä. Mikä tekosyy? Mikä ihana tekosyy? Eli syy, minkä takia ylipäätään soitit, on se, että meillä on käynnissä 5 bongauskilpailu, 1 per aamu, ainakin tässä vaiheessa. Ja kyse on South Park-festareista Tampereella 10. ja 11. kesäkuuta. Pitää yksinkertaisesti bongata bändi tai artisti, joka festareilla esiintyy. Battle Beast on niistä yksi. Ja Joni, sä oot voittanut liput tänne. Aivan loistavaa. Tää pelasti mut. Loistavaa. Onneksi olkoon. Tää jatkuu huomenna tää kilpailu. On turha renkuttaa tähän studioon enää sen toivossa, että South Park-lippuja tänä aamuna jaettaisiin, vaikkakin joku näistä festareilla esiintyvistä bändeistä meidän taajuudella soisikin. Huomenna kisat jatkuu. Tänään liput liikkuu tuossa Radio Rockin risteilytiimoilta Hytin osalta. Tämä se ei myöhemmin, mutta Joni, hei, kiitos soitosta ja tsemppiä työpäivää. Joo, saako nopeasti heittää nopeasti terveisiä? No heitä terveisiä. Totta kai. Vaimolle terkkuja. Nyt pitää saada koiravahti, että pääset mun kanssa kuuntelemaan Slayeria. No niin, kuuliko vaimo ja laitetaan vähän liloa luomeen. Slayerin keikalle. No kyllä, liloa Slayerin keikalle käy. Hei, joo, vielä kerran Joni, kiitos soitosta ja toivottavasti terveiset menivät perille. Joo, tänään. Moi moi. Moi. No niin, hei, siinä saatiin mies hyvälle tuulelle. No, eikö se tän paremmalta tunnu? Kyllä se tuntuu hyvältä. Ai susta tuntuu hyvältä? Äsken oli puhetta EG-nimikirjaimista. Joku, joka oli naisten kympillä kokenut hengittävää voidetta. Onks merkillä EG, niin onks tullut nyt lisää? Täällä arvellaan Eino Gröniä, mutta mä oon usko. Naisten kympillä tiedä. No mistä se tietää, mitä Eikka? Niin, ja voihan Eikka vetää niinku juhla-asussa siellä. No paljon mahdollista, niin. Mikä minä olen tietää, miten Floridan vuodet on osunut Eikkaan. Hetken kuluttua Korporaatiossa esiintyy Mokoma. Nyt uutisiin Juha Järvenpää kertoo, että Suomen ja Ruotsin ilmavoimat aloittavat syksyllä tiiviin yhteisharjoittelun ja eduskunta pääsee tänään pureksimaan valtion omistajapolitiikan linjauksia. Joka 10. kertoo kärsivänsä masennuksesta. Korporaatiossa mukana. RAY. Hyvän tahdon pelejä. Radio Rock. Tänä kesänä tapahtuu jotain unohtumatonta. Ecopal tuo markkinoille 2 poikkeuksellisen tyylikästä uutta katemateriaalia. Plano XL, uusi suurenmoinen kattolatta. Topsafe Pro Linear, uusi linjakas tiivissaumakate. Vaikka taivas repeäisi, Ecopal uutuudet ottavat sen tyylillä vastaan. Ecopalkatteet.fi. Testaa maalaistuotevatajan kypsät uutuusripsit ja maajussi grillimakkarat. Osallistu kesäkisan nettisivuilla. Voita huikea 3 000 € matka ripsien synnyinseudulle jenkkeihin. Maalaistuotevataja.fi. Vaihtoauto-ostajan kauppapäivät ovat nyt Volkswagen ja Audi Centerissä. Tule hakemaan nopea apu autokuuveeseen. Meiltä löydät yli 1000 kuntotarkastettua autoyksilöä. Toukokuun ajan kaikkiin vaihtoautoihin uskomaton rahoitustarjous. Korko vain 1,95% plus kulut. Kysy meiltä myös huoletonta huolenpitosopimusta ja vakuutustarjouksia. Tervetuloa hyville autokaupoille. Volkswagen ja Audi Center vaihtoautot. Airport, Espoo, Helsinki ja Turku. Katso lisää audicenter.fi ja volkswagencenter.fi. Ohoi, Meriale on täällä. Hanki kesän risteilyt ja matkat Tukholmaan tai Ahvenanmaalle edullisesti ennakkoon. Tarjoukset ovat voimassa rajoitetun ajan ja aikainen varaaja parhaan kesämatkan nappaa. Katso tarjoukset ja varaa. silja.fi/ale. Arvoisa terveystalon työterveysasiakas, saammeko virkistää muita?
yhdessä viikossa ja heti perään poliisit